pääsit 11 sekunnissa. Otto! Tee sun lumilaatuspesiaali, aloita käy. Tee se sieltä. Valapoukki lumilaatuspesiaali. Euro! Ei mä vedä! Hyppää! Vai... Onko sillä heittää limua? No niin, hyppää! Vedä joku siide! Hyppää suoraan! Hyppää suoraan! Vai Raumalainen uskaltaa hypätä! Nää molemmat hyppää! Molemmat hyppää! Nino! Nyt on aika koittanut hyppää alas. Sunkin pitää hyppää. Hyppääkö samaan aikaan? Hyppäätiin se samaan aikaan. Joo. Hei, älkää vielä, kun mä kuvasin tästä. Noniin. Noniin. Vittu, täällä on tehokkaat tuomistoi vaan. Ei, kyllä meni sen. Vittu. Vika! Vittu tulee! Vittu toinen jättää vajaa, kun toinen hyppää yli. Tällä Kosta, kuka sen nimi on? Otto on pahempi. Ei!